kansa sinut armon tempon. Jeesus Golgatalla maksoi hinnan verellään, synnit sovittaen voitti kuoleman. Ei kukaan täällä meistä elä itselleen. On meidät tarkoitettu Herran lähelle. Pidä katse Jeesuksessa turvaa, armaan Jumalan. Sä työtä tee ja valvo rukoille. Joo, Jeremia 18:1-4 on seuraava laulun nimi. Tää yhtenä yönä nukkumaan mennessä, niin hetken aikaa oltiin jo nukuttu, kun tää rupesi tää laulu soimaan mun päässä. Ja sitä hetken aikaa siinä sitten lauleskelin ja se jäi sitten sille tolalle. Ja yhtenä kauniina päivänä sitten rukousten jälkeen ja aamulla oltiin luettu sanaa ja rukoiltu, kun se tuli mieleen uudestaan tämä Jeremia 18:1-4. Ja sitten Marikan kanssa yhdessä tehtiin tämä loppuun ja kävi niin, että se päätyi tälle Marikan uudelle levyllekin. Eli Jeremia 18:1-4. Niin, ja tästä pitää vielä sen verran sanoa tästä laulusta, että vaikka sen nimi on Jeremia 18:1-4, niin tämä ei varsinaisesti kerro siitä, tämä ei mene niin kuin jaan jakelta, mutta se, että tämä... Missä Herrani oot, missä Jumala, miksi ristisjuurella ei edes varjoani näy, en jaksa odottaa, oi koska vastaatkaan, huutoni mun kaikuuko vai pimeää. Kaiken luovutan ja sulle antaudun. Mä avaan Raamatun, näen siellä saren valajan. Hän astian valmistaa, sen luovaa uudestaan. Sä sydämeni korjaat kuin tuon heikon astian. Saan katseen kohottaa, armoosi luottaa uudestaan.
enää pelkää en, vaan tunnen rakkauden. Sydämeni huutaa kiitos sanen palajan. Näen taivaan naurenneen, sydämen velka vuotaneen. Näin haavat Jeesuksen, ne toivat mulle vapauden. Saan katseen kohottaa, arvoosi luottaa uudestaan. Se minut kannattaa, päivään uuteen siunaamaan. Näin taivaan naurenneen, sydämen velka vuotaneen. Hei Hani, tässä olen. Lähetän minut. Minä menen. Aamen. Tämä seuraava laulu Suojassa, tämä löytyy myös levyltä, mutta tämä on, kun mä oon itsekin elämässäni ollut monenlaisissa myrskyssä ja vaikeuksissa. Ja monet ei varmaan, kun ei meitä tunne, niin tiedä hirveästi, meillä on vaikeita sairauksia myös itsellä. Joni on hemodialyysipotilas ja mulla on luuytimen syöpäsairaus, tämmöinen parantumaton hitaasti etenevä. Ja monesti näissä elämän myrskyissä sitten tulee huudettua Jumalaa avuksi. Ja Jumalahan vastaa, kun Jumalalle huudetaan. Ja nytkin vaikka on tämä korona-aika, tämä sopii myös tähän ja moniin muihinkin vaikeuksiin, mitä ihmisillä on elämässä. Että kun myrskyt saartaa ja pimeys tosiaan tuntuu peittävän meidän taivaan, tuntuu, että se toivo on hukassa, usko on hukassa kaikki. Mutta kun me alamme Jumalaa taas pyytämään apua ja armoa niissä tilanteissa, niin me saadaan taas se uusi voima, niin kuin Raamattu lupaakin, että ne, jotka Herraa odottavat, saavat uuden voiman. Ja siinä puhutaan siitä oikein. No mä luen sitten myöhemmässä vaiheessa sen kohta, se on mun lemppari kohta Raamatusta, mutta nyt mennään siihen lauluun. Kiitos Jeesus, apuri sakaparantelis.
laulu ennen Joni saarnaa. Otetaanko suuri armoson vai auton mua? Ihan miten haluat. Laula sä suuri armoson. No niin, no siinä tapauksessa mä luen Raamatusta kohdan, mistä oikeastaan tää laulu, niin kun mä olin rukoillut Jumalalta jo pitkään, että anna mulle vähän sellaista flamingotapasta laulua. Ja sitten eräänä päivänä mä rupesin lukemaan Raamattua ja mä tajusin, että kuinka suuri Jumalan armo on ollut mun elämässä. Ja kuinka Jumalan armo on kantanut mua silloinkin, kun mä en ole todellakaan sitä ansainnut. Ja sitten mä luin täältä Jesajasta, Jesaja 40, jakeesta 29, jakeeseen 31. Hän antaa väsyneille väkeä ja voimattomalle voimaa yltäkyllin. Nuorukaiset väsyvät ja nääntyvät, nuoret miehet kompastuvat ja kaatuvat. Mutta ne, jotka Herraa odottavat, saavat uuden voiman. He kohottavat siipensä kuin kotkat. He juoksevat eivätkä näänny. He vaeltavat eivätkä väsy. Ja tästä tilanteesta, kun mä tämän sananpaikan luin ja olin Jumalalta rukoilua pyytänyt, niin mä sitten sain tämän laulu Suuri armos on. Kiitos. Kohotan, ja aivan niin kuin kotka nousee siiville,
Mä laitan mun nauhoituksen päälle. Laita vaan. Kiitos Jeesus. Sammuta se mikki. Joo. Halleluja. Se on mahtavaa, miten Jumala toimii. Tuossa kuuntelin Seijan aloitusta, niin täytyy sanoa, että kyllä Jumala on tarkka, voi hyvä tavaton. Koska Seijan ei tiennyt yhtään, mitä mulla on aiheena tänään. Eikä mulla ollut aavistustakaan, että mistä Seija aloittaa. Mutta siitä tietää, että Jumala on huolehtinut siitä, mitä tuleman pitää, kun asiat vaan yksinkertaisesti, ne tikahtaa kohilleen. Kun Jumala ei tee minkään näköistä virhettä. Jumalassa ei ole virheitä. Jumala tekee asiat juuri sillä tavalla, kun hän katsoo, että meille on parhaaksi. Ja tämä onkin mahtava tässä saada luottaa siihen, että Jumala on jo edeltä käsin nähnyt tämän tilanteen, tämän tilaisuuden. Hän on edeltä käsin nähnyt minut tässä, teidät istumassa siinä. Hän tietää, mitä meidän sydämemme, mitä meidän henki kaipaa. Ennen kuin mennään itse aiheeseen, niin rukoillaan lyhyesti. Mennään kaikki ihan rukoukseen. Kiitos Jeesus siitä, että sä annat meille kaikille meidän synnit anteeksi. Rauhoita Herra sinun rakkaudessasi Herra, sinun rauhassasi meidän mielialamme, Herra meidän sydämemme, Herra kuuntelemaan, mitä sinä haluat jakaa tänä päivänä. Kiitos siitä, että kaikki se koko viikon elämän raskaus me koettele mut sit sinne murheet Herra, että me juuri tässä hetkessä Jeesuksen nimessä me saadaan laskea nyt sun jalkojesi juureen, Herra. Ja me saadaan levähtää, Herra, tässä hetki sinun sylissäsi. Aamen. Ja tosi on, että me eletään elämää vaikeuksien keskellä. On kaiken näköistä vaikeutta. On vaikeutta lapsien kautta, lastenlasten kautta, on taloudellisia vaikeuksia, on sairauksia, on kaiken näköistä elämän vaikeutta ja taistelua, missä me eletään. Ja sanohan sanakin, apostolien teot 14.22, vahvistivat opetuslasten sieluja ja kehottivat heitä pysymään uskossa ja sanoivat, monen ahdistuksen kautta meidän pitää mennä sisälle Jumalan valtakuntaa. Ja nyt kun me ajatellaan koko tätä asiaa, koko tilannetta, mitä silloin tapahtui, niin Jeesuskin joutui kärsimään aika paljon. Sanotaan näin, että Jeesus joutui kärsimään niitä asioita, kaikkia sellaisia, mitä me tämän päivän ihmiset joudumme kärsimään, tai voimme joutua kärsimään tässä pahassa maailman ajassa, missä me nyt eletään. Jeesus kärsi kipuja, Jeesus kantoi meidän sairautemme, häntä pilkattiin, hänen päällensä syljettiin, hän oli ylenrunneltu, kärsinyt mies. Ajatelkaa sitäkin hetkeä, ennen kuin Jeesus tultiin hakemaan ja vangitsemaan, kun hän oli rukoilemassa. Hän rukoili, että isä, että anna tämän maljan mennä ohitse, mutta ei niin kuin minä haluan, vaan niin kuin sinä haluat. Ja hikoili verta. Kuinka kova se on ollut se henkinen koettelemuskin, ja kuinka monia ja kovia ne henkiset koettelemukset, mikä mekin tänä päivänä ihmiset joudutaan tässä maailmassa kestämään. On koronaa ja on kaiken näköistä uhkakuvaa siellä ja uhkakuvaa täällä. Ja välillä ahdistaa henkisesti niin, että tuntuu, että tulee semmoinen rukouskin saattaa tulla välillä, että isä, ota mut jo pois. Enkö mä oon jo kyllin nähnyt, enkö mä oon jo kyllin kokenut. Tämä on tätä meidän elämää. Mutta Jeesus kärsi kaikkinaisia vaikeuksia, ja niin mekin joudumme kärsimään.
Ja vaikka joudumme ahdistuksiin ja taisteluihin, ja ne kuuluvat tähän elämään, ne kuuluvat ne taistelut, me ollaan monta kertaa ollaan taisteluissa. Joku on tälläkin hetkellä sen kaltaisissa taisteluissa, että saattaa tuntua siltä, että mä en ihan selviä tästä. Tulee se kysymys hyvin helposti ihmislapsen huulilta, että Herra, että sinähän lupasit, että älä anna enempää, kun me jaksamme kestää. Ja multa on ainakin joskus elämäntilanteessa, se on niin pudonnut mun huulilta, että Herra, nyt sä annoit enemmän. Se tuntuu välillä siltä. Se on välillä näin. Tämä kuuluu meidän elämään. Mutta meidän elämään kuuluu muutakin kuin sitten nämä ahdistukset ja nämä taistelut. Vaikka me eletään niissä, eihän me niitä pakoon päässä. Me eletään niissä koko aika. Me taistellaan koko ajan. Mutta meidän elämään kuuluu muutakin. Roomalaiskirje sanoo luku 8 ja 35. Kuka voi meidän erottaa Kristuksen rakkaudesta? Tuskako vai ahdistus vai vaino vai nälkä vai alastomuus vai vaara vai miekka? Jumalan rakkaus on kaiken elämän keskellä antanut meille kaiken. Hän on antanut meille poikansa. Hän on ottanut meidät suojiinsa. Hän on antanut meille kaikki meidän synnit, meidän pahat tekomme. Anteeksi. Kiitos Jeesus. Ja tiedättekö, ja varmasti tiedätte, että kun Jumala on antanut meille anteeksi, niin Jumala ei ole sillä tavalla ihmisen kaltainen. Että kun me ihmisenä annetaan anteeksi, niin tuntuu monta kertaa, että me ei silti koskaan unohdeta. Mutta kun Jumala on antanut sinun syntisi anteeksi, Jumala ei enää muista näitä syntejä. Ne on pyyhitty pois hänen muististansa. Meillä on muutakin, mistä me saamme nauttia Jumalan läsnäolossa. Filippiläiskirje 4:4. Iloitkaa aina Herrassa, vieläkin minä sanon iloitkaa. Nehemia sanoo, ilo Herrassa on teidän väkevyytenne. Kuinka me voimme iloita, kun me olemme siellä taistelujen keskellä? Kun tuntuu, että meitä on haavoitettu niin, että me emme jaksa enää päätä nostaa. Mä näin kerran sellaisen näyn. Mä heräsin. Mä olin turvallinen taistelukentällä. Ja mä heräsin sieltä ja nostin päätä. Mä katsoin ympärille kuolleita joka paikassa. Verta oli vuotanut niin paljon, että se maa oli muuttunut tämmöiseksi mutapelliksi. Mä nostin sieltä päätä, nousin polvilleni, mutta mä en päässyt ylös. Mulla oli miakka kädessä. Mä tuin siellä miakalla sitä maata vasten. Ja sitä miakkaa pitkin nousin ylös. Katsoin ympärilleni ja siinä näyssä mä kiitin Jumalaa. Mitä tämä voi tarkoittaa tänä päivänä meidän jokaisen omassa elämässä? Missä hyvänsä sinä olet? Missä hyvänsä taistelussa minä olen? Missä tahansa poluilla elämän ahdistuksissa ja vaikeuksissa käy Jumala? On siinä minun vieressäni. Amen. Seiso juuri siinä sinun vieressäsi. Hän on se, jota pitkin sinä voit nousta ylös. Sinun ei tarvitse jäädä sinne makaamaan vihollisen yliajamaksi. Koska Herra Jeesus Kristus on kuollut Golgatalla. Eikä vain kuollut, vaan noussut jopa ylöskin. Ja tässä on se meidän ilo. Jesaja 52:7 sanoo, kuinka suloiset ovat vuorilla ilosanoman tuojan jalat.
Hänen, joka julistaa rauhaa, ilmoittaa hyvän sanoman, joka julistaa pelastusta, sanoo Sionille, sinun Jumalasi on kuningas. Halleluja! Sinun Jumalasi on kuningas. Hän on kuninkaiden kuningas, joka ei jätä, ei missään hetkessä. Silloinkin, kun sä koet sen, että sä olet aivan yksin. Moni meistä on voinut joutua kokemaan sen tilanteen, että on sairauden keskellä jääne yksin. Tuntuu siltä, että se elämän raskaus ja ne vaikeudet, jota sun elämässä on, niin ihmiset sun ympärillä ei enää kestä niitä, mitä sä joudut kestää. Tämä on sinun taistelusi. Ja tässäkään taistelussa sinä et ole yksin. Ja tähänkin taisteluun Jumala on antanut sinulle voiton. Meidän täytyy muistaa, mitä Luukas 10 ja 20 kertoo meille. Tässä on tilanne, jossa Jeesus on lähettänyt 70 opetuslasta ympäri julistamaan ilosanomaa, evankeliumia. Ne tulee takaisin ja ne on valtavan iloisia siitä, että henkivallatkin on ollut Jeesus nimelle almaisia. Mutta Luukas 10 ja 20 sanoo näin. Älkää kuitenkaan siitä iloitko, että henget ovat teille alamaiset. Ja nyt tulee tämä tärkeä juttu meille jokaiselle. Vaan iloitkaa siitä, että teidän nimenne on kirjoitettuna taivaissa. Hallelujaa. Juuri sinun nimesi on kirjoitettu taivaassa. Rakkauden täyttymys ei ole se, että me rakastamme tai me olemme rakastaneet, vaan se, että hän on ensin rakastanut meitä. Ja Herra pitää huolen meistä tilanteesta missä hyvänsä. Ajatelkaa, Herra on rakkaudessa antanut meille seurakunnan. Herra on antanut ilon. Herra on antanut pyhän hengen. Ajatelkaa, jopa sinun hiuksesi ovat luetut. Ja mikä mua koskettaa vielä enemmän. Mun kuva, sinun kuva, on piirrettynä Herran kämmenen hipiä. Ja jos sun kuva on meidän Herramme kämmenen hipiässä, miten sinä voit olla poissa hänen silmistään, tai hänen huolenpidostaan, tai hänen tarkoituksestaan, kun elät hänen kanssaan? Aivan mahdotonta erkaantua Jumalasta, jos sulla on kaipuu koko aika lähelle Jumalaa. Mä jokseenkin uskallan sanoa, että mä tiedän mistä mä puhun. Koska mä oon yrittänyt karkuun. Voi luoja, te voitte rakkaat ihmiset uskoa, että mä oon yrittänyt karkuun. Mutta mä en ole päässyt karkuun. Joka on kerran maistanut Jumalan hyvyyttä. Ei ole enää helppo lähteä karkuun. Yrittää voi. Mutta niin kuin minut, ja niin kuin varmasti monet teistäkin, Jumala on tullut ja napannut kiinni, ja me ollaan kaikki tullut kiinni otetuksi Jumalan maailmasta. Meidän täytyy aina muistaa, kokonaiskuva on Jumalalla hallussa. Meidän koko elämän kokonaiskuva on Jumalalla hallussa. Huolenpito on selkeä, kun me katsotaan sitä kokonaisuutena. Ei vaan pieniä palasia. Niin, ja etenkin ihmissilmä ja ihmistunteet, ne kiinnittyy niihin palasiin, että mitkä mun elämässä on huonosti. Miksi mua ahdistaa tuolta? Miksi mulla on kipeitä sieltä ja täältä? No mua sattuu koko ajan. Mut kiitos Jumalalle. Mä elän silti Jumalalle. Sä elät Jumalalle. Sä oot täällä tänään. Jumala on vetänyt sut tänne tänään. Tää on Jumalan rakkautta sun elämässä. Tämä on sitä kokonaisuutta, jota sä saat elää Jeesuksessa, Kristuksessa, jonka hän on sulle rakentanut.
Ja ajatelkaa tästä Jumalan kokonaisuudesta ja etenkin tästä Jumalan huolellapidosta. Niin luetaan siitä Efesolaiskirje 4:11-15. Tämä on semmoinen paikka, että muissa raamattotunneissa ja saarnoissa varmasti kuullut tämän moneen kertaan, mutta tämä kuuluu ennen kaikkea tähän Jumalan kokonaiskuvan huolellapitoon. Kuunnelkaa tarkkaan. Ja hän antoi muutaman apostoleiksi, toiset profeetoiksi, toiset evankelistoiksi, toiset paimeniksi ja opettajiksi, tehdäkseen mitä? Nyt tullaan tärkeisiin kohtiin. Tehdäkseen pyhät täysin valmiiksi palveluksen työhön Kristuksen ruumiin rakentamiseen. Kristuksen ruumissa on tämä seurakunta. Kunnes me kaikki pääsemme yhteyteen uskossa ja Jumalan pojan tuntemisessa täyteen miehuuteen, eli täyteen aikuisuuteen. Kristuksen täyteyden, täyden iän määrään, ette me enää olisi alaikäisiä, jotka ajelehtivat ja joita viskellään kaikissa opintuulissa ja ihmisten arpapeleissä ja eksityksen kavallissa joonissa, vaan että me totuutta noudattaen rakkaudessa kaikin tavoin kasvaisimme häneen, joka on pää, Kristus. Ja vaikka te olette kuullut tämän monissa muista yhteyksissä, niin eikö tämä ole lohdullinen sanoma, kun me ajatellaan, että Jumala on mua varten. Sä voit ottaa tämän ihan itse sinne. Ihan mua varten, ihan sua varten Jumala on rakentanut tämän kokonaisuuden, jotta se voi huolehtia musta. Hän on valikoinut apostoleita, evankelistoja, opettajia, paimenia. Hän on valikoinut, jotta sinä saat kasvaa Kristuksen täyteen ja täyden iän määrään, jotta sä et olis kaikkien maailman opintulien heiteltävinä, vaan jotta sä saisit olla Jumalan käden alla, jossa susta pidettäisiin huolta, jossa saat kasvaa, jossa sä saat ammentaa taivaallista rakkautta, jossa sä saat kasvaa niin, että sä saat loistaa Jeesuksen Kristuksen valoa, jotta sä voit olla suolana ja valona tässä pahassa maailman ajassa. Jumala haluaa käyttää sua, meitä jokaista. Me olemme joka ikinen tärkeitä. Ei vain niin, että mä olen tärkeä, kun mä täällä puhun, tai Marika on tärkeä, kun se laulaa, tai niin edelleen ja niin edelleen. Juuri sinä olet Jumalalle se tärkeä. Juuri sinun kuva on siinä Jumalan kämmenen hipiässä. Kaikki on suunniteltu Jumalan maailmasta, jotta me saavuttaisimme uskon päämäärän, sielujen pelastuksen. 1. Pietarin kirje 1:8-9. Häntä te rakastatte, vaikka ette ole häntä nähneet. Häneen te uskotte, vaikka ette häntä nyt näe. Ja riemuitsette sanomattomalla ja kirkastuneella ilolla, sillä te saavutatte uskon päämäärän, sielujen pelastuksen. Huomatkaa! Tämä sanojen asettelu, jota tässä käytetään, siinä ei ole, että no ehkä te, jos nyt kuitenkin, no ehkä, en mä tiedä, voisitte mahdollisesti saavuttaa sielujen pelastuksen. Eikö se olisi aika karmeeta, jos tässä lukisi niin? Mutta tämä on ehdoton. Tämä on ehdoton. Sillä te saavutatte uskon päämäärän, sielujen pelastuksen, hallelujaa. Just Amen. Sinä. Kiitos Jumalalle. Ja nyt kaiken ahdistuksen ja taistelujen keskellä me tiedetään, että Jumala on meidän kanssamme. Me tiedämme, että me voimme yhä useammin ottaa ja voittaa nämä taistelut. Yhä harvemmin, kun me tiedostetaan, ihan järjellisesti tiedostetaan, mitä Jumalan sana sanoo meille, tutkitaan sitä sanaa,
annetaan sen sisältyä meidän koko sydämeen, koko ajatusmaailmaan. Me tiedetään, että me voitamme ne taistelut, koska Jeesus Kristus on voittanut, koska hän on kantanut meidän sairautemme, hän on kantanut meidän syntimme, hän on voittanut kuoleman. Amen. Ja jos ei mitään muuta, mekin voitetaan kuolemaan. Suuri lohdutus on, että se voima, joka meillä on, ei ole voimaa, joka on lähtöisin meistä, vaan se on voimaa, joka tulee Isältä kaikkivaltialta. Tämä on valtava asia, rakkaat ihmiset. Toinen Korintolaiskirje 4, jakeet 6-7. Sillä Jumala, joka sanoi, loistakoon valkeus pimeydessä, on se, joka loisti sydämiimme. Että Jumalan kirkkauden tunteminen, sen kirkkauden, joka loistaa Kristuksen kasvoissa, levittäisi valoansa. Mutta tämä aarre on meillä saviastioissa, että tuo suunnattoman suuri voima olisi Jumalan, eikä näyttäisi tulevan meistä. Ja tässä tulee nyt se, kun te olette kuulleet sanottavan ja te olette lukeneet, että hän on heikoissa väkevä. Hän on heikoissa väkevä, koska tuo suunnattoman suuri voima tulee Jumalalta. Se ei tule meistä. Mm-hmm. Tämä on meidän lohdutuksen ajatus. Meidän ei tarvitse olla suuria. Meidän ei tarvitse olla väkeviä. Kun me tultiin uskoon, Jumala otti meidät vastaan juuri sellaisina kuin me ollaan ja antoi meille kaiken anteeksi. Tämä sama pätee myös tässä. Me ei tarvi olla erikoismiehiä eikä erikoisnaisia, koska se voima, mikä tulee Jumalan maailmasta, hänen kirkkautensa valosta, loistaa hänen kasvoistaan Pyhän Hengen kautta. Se on siellä, se on sinussa, se on minussa, Jeesuksen nimessä. Kaiken keskellä on Jumala, joka antoi poikansa sinun tähtesi, joka lähetti Pyhän Hengen asumaan sinussa ja henkensä kautta vaikuttaa sinussa tekemistä ja tahtomista. Sillä Jumala on se, joka teissä vaikuttaa sekä tahtomisen että tekemisen, että hänen hyvä tahtonsa tapahtuisi. Filippiläiskirje 2:13. Mä haluan lukea tämän uudestaan. Olkaa kaikki nyt kuulolla. Sillä Jumala on se, joka teissä vaikuttaa sekä tahtomisen että tekemisen, että hänen hyvä tahtonsa tapahtuisi. Huomatkaa taas tämä, miten Raamattu asettelee nämä sanat, että hänen, taivaallisen isän tuolla, joka on luonut meidän, se joka kätten hipiää, sinun kuvasi on piirretty, että hänen tahtonsa tapahtuisi. Hänen voimastaan, hänen vaikutuksestaan ne asiat tapahtuu. Sillä hän on se lähde. Ja nyt tavallisena ihmisinä, uskovaisina ihmisinä, meidän tulisi aina vaan, siis aina vaan, jos ei tunteilla, unohdetaan ne tunteet. Tunteet tulee, tunteet menee, halleluja, kiitos Jumalalle, kun me joskus saadaan tunteita. Nautitaan aina niistä, kun tulee Pyhällä Hengellä täyttymistä ja tunnemaailma kuohuu. Mutta myös järjellisesti muistaa, tunnustaa. Ottaa itsensä taivaallisen isän sanat pyhästä Raamatusta, koska siinä on meille se elämän leipä. Rukoile, lue ja tutki Raamattua. Elä seurakuntaelämää yhteydessä muihin uskoviin. Anna Jumalalle lupa vaikuttaa elämässä. Anna lupa vaikuttaa elämässäsi. Ole uskollinen palvelus työssäsi.
Lopuksi mä luen meille kaikille yhden Raamatun paikan kokonaisuudessaan. Sen jälkeen käydään rukoilemaan ja valmistaudu siihen, että tässä rukouksessa mennään Jumalan eteen ja antaudutaan ja annetaan Jumalalle ihan suullisesti, Isä, mä annan sulle luvan. Tässä on mun elämä. Mutta ensiksi roomalaiskirje 8:31-35. Mitä me siis tähän sanomme? Jos Jumala on meidän puolellamme, kuka voi olla meitä vastaan? Hän, joka ei säästänyt omaa poikaansakaan, vaan antoi hänet alttiiksi kaikkien meidän edestämme. Kuinka hän ei lahjoittaisi meille kaikkea muutakin hänen kansansa? Kuka voi syyttää Jumalan valittuja? Jumala on se, joka vanhurskauttaa. Kuka voi tuomita kadotukseen? Kristus Jeesus on se, joka on kuollut. Onpa vielä herätettykin. Ja hän on Jumalan oikealla puolella ja hän myös rukoilee meidän edestämme. Kuka voi meidät erottaa Kristuksen rakkaudesta? Tuskako vai ahdistus? Vai vaino, vai nälkä, vai alastomuus, vai vaara, vai miekka. Rukoillaan. Isä, kiitos siitä, Herra, että me saamme, Herra, kaikki tulla tässä sinun rakkaiden kasvoisi eteen, Herra. Nyt tässä hetkessä, Herra, me tulemme yhdessä, yhteisestä sopimuksesta, Herra. Kuule meitä. Pyhä taivaallinen Jumala, poikasi Jeesuksen nimessä. Herra, me annamme sinulle luvan. Kiitos Jeesus. Herra, tässä sinun kasvoisi edessä. Me annamme sinulle luvan, ei tunteiden kautta, vaan sen ymmärryksen kautta, mitä Raamatussa sanotaan meille, että sinä pidät meistä huolen. Sinä lohdutat meistä, vaikeuksien keskellä sinä et jätä meitä. Ja me haluamme antaa sinulle luvan tehdä täyttä totta meidän elämässämme. Tule Isä Jeesuksen nimessä. Täytä meidän sydämemme tässä hetkessä, Herra. Paranna, Herra, niitä haavoja ja niitä arpia, Herra, joita meidän jokaisen sydämessä on, Herra, tässä hetkessä. Sä tiedät, Herra, mitä sinne on maailma lyönyt. Elämän pettymykset, kokemukset, väkivalta, kaikki sellainen, joillakin jopa lapsuudesta asti tulleet haavat. Jeesuksen nimessä laske nyt kätesi näiden haavojen ylle ja sano sinun parantava sanasi. Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä, kiitos Isä, mitä sinä teet jokaisen sydämessä juuri tässä hetkessä. Kiitos, että sinun rakkautesi, Herra, saa vaikuttaa meidän jokaisen elämässä. Kiitos, että sinun hyvä tahtosi saa vaikuttaa tahtomista ja tekemistä meidän elämässämme. Isä, me kaipaamme sinua. Me haluamme jättää kaikki meidän ahdistukset, meidän vaikeudet ja meidän sotatilanteemme. Sinulle, Jeesuksen nimessä. Kiitos, että me voitamme sinun pyhässä nimessäsi. Nosta meidät iloon, nosta meidät näiden vaikeuksien yläpuolelle, jotta me jaksamme käydä ne lävitse voittajina sinun pyhässä nimessäsi. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen, olkaa me kaikki sinun. Aamen. Marika varmaan voi laulaa meille tässä vielä joitakin lauluja. Ja jos sä kaipaat rukousta, niin tehdään sillä, että ketä haluaa, niin tullaan tähän eteen kaikki sopivin väliajoin.
niin me voimme tässä yhdessä rukoilla, mitä Jumala sitten haluaa antaakaan ja jakaa. Taakseni elämä entinen.
ja paransi ehjäksi sisimpäin. Hän tarttui mua kädestä nostaen alhaalta syntisen. Nyt edessäin uusi on suunta ja tie, mikellan elämän ikuisen vie, vai merellä läpi elämän vesien virrat käy. Pois pyyhitty on eilisen virheet ja syyllisyys. Koska rakkaus Jumalan antoi uhriksi ainoan poikansa, hän kuivasi kyynelet Jeesuksen Kristuksen nimessä ja maahan vuotaneessa veressä. Kiitos. Aamen.